Jos sä omistat Cocker Spanielin, niin tämä video on erityisesti sulle. Nimittäin tämän rodun ruokinnassa tosi moni tekee perustavanlaatuisen virheen, joka olisi helposti vältettävissä. Cocker Spaniel on energialtaan tämmöinen maa, vesi ja tuli. Kyseinen rotu on alun perin metsästyskoira ja sen tarve saada laadukasta proteiinia on erityisen korkealla. Mä pitäisin erityisesti huolta siitä, että se proteiini on käsittelemätöntä, eli raakaa tai tuoretta, jolloin myös se ruokavalion kosteus säilyy korkealla. Cocker Spaniel oireilee yleensä helpoiten nimenomaan korvien ja erilaisten tulehdusreaktioiden kautta. Suosi laadukkaiden eläinproteiinien, kanan, kalkkunan, riistan ja miksei naudan tai lampaan lisäksi sisäelimiä, eli sydäntä ja maksaa. Näistä se Cocker Spaniel saa erityisen tärkeitä ravinteita sen immuunijärjestelmän ja ihon ja turkin hyvinvoimiseksi. Vältä jatkuvaa tärkkelyksen syöttämistä, vältä ultraprosessoituja tuotteita, älä syötä turhaan vehnää, perunaa tai muuta, mikä ei tarjoa sille koiralle aitoja ravinteita. Tässä tulee se mielenkiintoinen juttu, eli monella Cocker Spanielilla nämä merkit ei näy sen vatsan toiminnassa, vaan nimenomaan ulkoisesti korvien alueella. Jos sä haluat, että sun rotu esitellään näillä videoilla, niin pistä viestiä tuohon kommenttikenttään, laita kanavaseurantaan, käy lataamassa se ilmainen opas ja pistä kuva sun koirasta. Kiitos.